No niin, morjesta pöytä ja tervetuloa töihin Norjan online-uutiset 9.5. pariin. Ja tosiaan nyt on torstaipäivä, helluntai, pyhä taitaa olla myös Suomessa ja ainakin täällä Norjassa on. Ja tällä kertaa niin käsitellään Johan Castbergia. Se on kuvassa oleva tuotantoalus, mikä on Sturdissa Länsi-Norjassa telakalla ollut nyt parisen vuotta ja on valmistumaisillaan, ja siellä oli nyt tiistaina toissapäivänä oli isot pippalot, ja Johan Castberg ska leverera stora värden till landet i minst 30 år framåt, eli ainakin 30 vuotta on tuotantoaikaa estimoitu, ja siellä on tosiaan, siellä kävi ministeri juttelemassa muuta, ja se ei ole ihan täysin vielä valmis, mutta kesän aikana valmistui, ja tosiaan niin 313 metriä pituutta, 55 metriä leveyttä ja korkeuttakin löytyy 120 metriä korkeampaan kohtaan. Aikamoinen möhkäle ja tosiaan niin se pystyy nimensä mukaan FPSO eli Floating Production Storage and Offloading, eli se pystyy tietenkin toivon mukaan kelluu ja se pystyy ottaa öljyn sisäänsä, prosessoimaan sitä sitten tankkeihin varastoimaan 1,1 miljoonaa barrelia mahtuu tuon möhkäleen tankkeihin öljyä ja sitten sieltä tulee toinen tankkeri viereen, mikä sitten, että tämä laiva on pelkästään tuotannut, se ei liiku mihinkään, se on vaan tuotannut siinä, tai se liikkuu tietenkin siinä kohteessa, mutta ei niin kuin seilaa mihinkään ja siihen sitten tulee toinen tankkeri viereen, mikä sitten kasaa sen öljyn ja tosiaan niin tämmöinen ja siellä on tämä Norjan finansministeri eli valtion, mikä se nyt on, valtion valtiovaraministeriksi on suomeksi. Ja Trygve Slagsvold Vedum piti puhetta siellä ja tosiaan sitten siellä oli Equinorin johtajaa piti puhetta ja sitten siellä oli tietenkin myös muita Akkerin johtoa ja sun muuta ja pitivät semmoisen alku semmoisen seremonian, ja sitten hän alussa lähtee vielä siitä telakalta testeihin siihen lähivuonna, sitten testataan erilaisia testeitä, ja sitten jossain vaiheessa kesän aikaan pitäisi lähteä sinne Barentsin merelle sitten. Ja finansministeri eli valtiovarainministeri niin kertoi siinä, että kuinka tärkeää öljy ja kaasu Norjalle on, ja kertoi, että 1200 miljardia Norjan kruunu oli se öljyn ja kaasun viennin arvo viime vuodelle, eli kirkkaasti yli 100 miljardia euroa. Aikamoisista summista, ja tosiaan 200 000 henkilöä työllistää toi öljy- ja kaasuteollisuus kaiken kaikkiaan. Semmoinen, ja siinä oli sitten erilaista konserttia, ja tosiaan tiistaina nyt tällä viikolla oli. Ja Castbergin projektin hintalappu, niin noin 7 miljardia euroa. Et se oli Norjan kruunussa on 80 miljardia Norjan kruunua ja sisältää tietenkin tuon ison tuotantoaluksen lisäksi myös massiivisia subsia-asennuksia, mitä siellä meren pohjassa on sitten. Ja kaiken kaikkiaan niin projekti semmoinen 7 miljardin euron. Ja sitten tuon rakennusvaiheessa niin norjalaisten firmojen osuus siitä rakennusprojektista oli noin 70%. Et 70% tehtiin Norjassa ja 30% niin kuin arvosta tehtiin muualla. Ja se on aika usein tuo sama suhde näissä norjalaisissa projekteissa, että valtaosa on niin kuin tehdään Norjassa ja ne työllistää norjalaisia firmoja tosi paljon ja tietenkin tuhansia työntekijöitä. Ja sitten tietenkin se lisäarvo siinä, että sitten kun se menee tuotantoon, 30 vuotta tuotantoon, niin yli 82% of the field's revenues goes to the Norwegian state. Eli 82% kentän tuotosta menee suoraan sitten Norjan valtiolle. Erinäisiä kautta. Ja siellä on myös sitten isokin konsertti nyt 18. päivää toukokuuta, Johan Castberg Sail Away Concert. Siellä on sitten
Julia Perkani ja AVOta ja sitten on joku salainen artisti. Ja se on täysin maksuton konsertti. Sitten tulee olemaan aika iso konsertti ja sitten nämä Aker Solution, Equinor, Petoro ja Vår Energy, ketkä on mukana tuossa projektissa, niin ne tietenkin sitten se rahoittaa sen konsertin. Ja tuolta löytyy Johan Castberg kartalta. Se on tosiaan nyt näitä, mitä Norjassa on avattu näitä kenttiä, niin se on kaikista pohjoisin kenttä, mikä otetaan käyttöön. Et se on Hammerfestistä noin 240 kilometriä vielä pohjoiseen. Ja tosiaan ja itse alus on Norjan suurin tämmöinen tuotantoalus. Ja sitten se on myös pohjoisin mikä otetaan käyttöön. Ja näillä näkymin tuotanto ainakin vuoteen 2055 asti todennäköisesti, no en tiedä todennäköisyyksiä, mutta mahdollisuuksia on paljon pitempääkin. Ainakin nämä, mitä tähän asti on ollut, niin ne yleensä, mitkä on ollut jo 90-luvulla pitänyt jo sulkea, niin on edelleen, moni on vielä toiminnassa. Ne tosiaan usein ylittää merkittävästi sen alkuperäisen sen estimoidun tuotantoajan. Ja meren syvyys 360-390 metriä. Ja sitten tuossa lukee norjaksi estimerat utvinnbara volymer är mellan 450 och 650 miljoner fat oljeekvivalenter. Eli 450-650 miljoonaa barrelia olisi tuossa niin kuin estimoitu, mutta sekin tosiaan niin löytyy koko ajan lisää. Ne tekee etsintöjä. Tämä on 2 vuotta vanha, 25. toukokuuta, niin 2022 löytivät lisäesiintymiä. Sen jälkeen joku tavallaan toi Johan Castberg oli jo periaatteessa Norjassa valmisteilla, niin silloin etsivät koko ajan lisää. Ja lähestöltä löytyvät muutaman kilometrin päästä pienemmän lisäesiintymän. Ja Snöfun Nur tuossa kartalla. Ja sitten sen jälkeen on myös löytänyt vielä lisäesiintymiä. Että tosiaan niin toi on mehukasta seutua toi Barentsinmeri myös, että sieltä löytyy noita esiintymiä. Ja tosiaan haasteena tuossa pohjoisessa on puuttuva infra. Että öljy saadaan talteen, että öljy voi tehdä tuommoisia samanlaisia niin kuin FPSO-sylinterimuotoisia tuotantoaluksia, missä on samanlaiset niin kuin 1 miljoonan barrelin varastot, säiliöt, mihinkä niin kuin voidaan tuotantoalus, niin kuin esimerkiksi tuo Goliat tuossa Johan Castbergin alapuolella löytyy Goliatti, niin siinä on semmoinen sylinterin muotoinen, siitä saadaan öljy. Ja sitten tämmöiseen alusmuotoiseen saadaan öljy talteen, mutta niin kauan kun ei ole kaasuputkea, niin kaasua ei saada. Mutta siellä on kaasu merkittäviä määriä, niin olen henkilökohtaisesti varma, että pohjoiseen on tulossa isot projektit lähitulevaisuudessa, että millä se kaasu saadaan hyödynnettyä. Se on melko varmaa, että tosiaan tässä lukee analysis shows that the Barents Sea contains significant resources, probably more gas than oil. Eli niin todennäköisesti on enemmän kaasua kuin öljyä. Ja tällä hetkellä tosiaan niin tuossa on toi Snövit, se mikä menee Hammerfestiin, se on tavallaan se on kaasukenttä, se on puhas kaasukenttä. Se on ainoastaan sapsi, eli meren pohjassa on ainoastaan nämä kaasutuotanto, että siinä ei ole merenpinnalla mitään. Ja sieltä lähtee iso kaasuputki tuonne Hammerfestiin, missä tehdään sitten nesteytettyä, jäädytetään se kaasu nesteytettyä muotoon, ja sitten lähtee tankkereille Hammerfestin jalostamolta. Ja Hammerfestissä on isot urakat tällä hetkellä käynnissä, mutta se on tavallaan semmoinen melkein, ja se on saari, mitä ei pystytä niin kuin mahdottomiin laajentaa. Ja siinä on nyt, niin kuin, ja Snövitin kaasuputkikin, siinäkin on omat rajoitteensa, niin kysymys on siitä, että mihinkä tuo Johan Castbergin kaasu jonain päivään sitten saadaan. Ja tosiaan, niin sitten tuossa on Wistingi, siinä on alleviivattu, niin siinä on myös iso esiintymä, vielä enemmän pohjoisessa kuin mitä tuo Johan Castberg. Ja siinä on tavallaan niin kuin aiesopimukset tehty niin kuin erilaisista tuotantoaluksista ja tällaisista, mutta se on niin kuin nyt jäissä se projekti
ja sitä nyt tänä vuonna vielä niin kuin keskustellaan, että miten se aloitetaan se projekti. Ja se tulee olemaan Wistingin projekti niin kuin investointina samalla koko luokkaa kuin tuo Johan Castberg, että puhutaan merkittävistä 6-7 miljardin eurojen investoinnista. Ja tosiaan niin nyt siellä on useampi tuommoinen investointi, mistä öljyn saadaan talteen, mutta kaasu tavallaan jää niin kauan sinne, kun keksitään ratkaisu, millä se kaasu saadaan pois. Siinä on käytännössä 2 ratkaisua. Toinen on se, että tuodaan putkella tuonne pohjoiseen kaasu, mikä sitten tehdään iso jalostamo, mikä sitten tavallaan nesteytetään, tai mahdollisesti Hammerwestiin tehdään sitten niin valtavat nuo muutostyöt, että sinne pystytään ottaa uusi kaasuputki. Tai sitten vaihtoehto toinen on se, että vedetään kaasuputki kokonaan niin kuin etelään tuolta niin kuin meren pohjassa. Se kumpi tietenkin, jos on maan päällä jalostamo tulee tuonne pohjoiseen, niin totta kai se jalostamo työllistää itsessään rakennusvaiheessa valtavat määrät, ja sitten tietenkin siinä tuotantovaiheessa samalla lailla kuin toi Hammerwestin Melköjän laitos tekee, mutta vaikka sinne tulisi kaasuputki pelkästään, että vaikka se menisi niin kuin etelään ajattaa se kaasuputki, niin se kaasuputki kuitenkin sitten tuo itsessään niin kuin sitten merelle valtavat investoinnit. Sitten se niin kuin kaasuputken olemassaolo, tuo kaikki mitä tuossa on Johan Castbergin kenttä Wistingin välissä, ja kaikki ne muut kentät, pienet kentät pystytään sitten kilpailukykyisesti tavallaan liittämään siihen kaasuun. Että tavallaan silloin se infra on, niin kuin, se on niin kuin sitten valtava game changeri tuolle infralle. Että se kaasuputki joko maihin suoraan pohjoiseen tai sitten pitämään matkalla etelään se putki, niin jompikumpi. Että sitä ei ole missään päätetty vielä tehty päätöksiä, mutta se mitä itse niin kun olen niin kun aivan varma, että semmoinen tulee tässä lähitulevaisuudessa, mutta mielenkiinnolla jäädään odottamaan, mitä tuleman pitää. Jees, ei mitään. Kiitoksia tästä. Tämä oli tämänkertainen Töihin Norjan online-uutiset, ja jos katsot YouTubesta, etkä ole aikaisemmin törmännyt näihin, niin tässä on videon yhteydessä löytyy linkki, missä pystyt pistämään online-uutiset tilaukseen, ja sen jälkeen saat aina näitä noin kerta viikkoon ilmestyy, niin saat sitten oman sähköpostiin, saat sitten aina näitä videoita.